Hei, anteeksi, voiko mä sanoa sua sakariksi, okei? Joo nyt sakari, nyt mä pidätän sut. Oikees et? Minä lyön sinua. Älä. Nyt mä hakkaan sua. Miksi sun on pakko mua hakata aina? Saat läski enkä. Minä sain sun tukan pois. Oikees? Miksi sä otit oikees mun tukan? Se pitää olla. Anteeksi, se oli vahinko. Mä juoksen sun päälle, sekin tyhmä se Kari. Au! Senkin tyhmä. Hei, minä olen tyhmä. Eikä, oikein. Minkä veli, haha, minä tuun sun päälle. Oikeest, mä pelkään sua. No mä korotin sulle, heippa. No,